jos mun pitäisi kertoa, mikä on mun mielestä maailman suomalaisin joululaulu, riippumatta siis siitä, että onko se oikeasti suomalaista alkuperää, niin sanoisin, että se on se hei tonttuukot, hyppikää. miettikää oikeesti. Hetken kestää elämä, sekin synkkää ja pimeää. Hei tonttuukot, hyppikää. Ja mä katsoinkin tämmöisen videon, jossa oli tämmöinen ulkomaalainen Otos suomalaisiin muinaisjumali. Nice, ja siellä nostettiin esiin erityisesti tämä tuonpuoleinen maailma, missä on esimerkiksi sitä, että kun sinä kuolet, niin sinä saat semmoisen snapsin, semmoista mustaa alkoholia, joka vie sulta sen muistin, että sä olet kuollut. Ja sitten sun elämäsi jatkuu suunnilleen samanlaisena. Eli kun normaalisti voidaan ajatella, että on joko tällaisia ajatuksia jälleen syntymästä, missä se seuraava elämä saattaa ollakin hyvin samanlainen. Ja sitten meillä on semmoisia ajatuksia, missä kuolet ja sitten se siirryt tuon puoleiseen. niissä, missä sä siirryt tuon puoleiseen, se yleensä kuvataan silleen, että siellä odottaa sinua mukavat asiat. Mutta suomalaiset on sen sijaan silleen, että älkää tehkö sitä niin nopeesti. Ja on tavallaan huomattavaa, et jos me ruvetaan miettimään jotain salmiakki kosken korvaa, joka on siis kristillisdemokraattia yhdessä vaiheessa kieltämä, niin sehän on semmonen musta likööri, jonka sä vedät. Ja kun sä juot sen, niin on täysin mahdollista, että sä unohdat hyvinkin paljon asioita. Eli tässä mielessä jopa tämä unohduksen maljan nauttiminen on jossain määrin samanlaista kuin normaalissa kielämässä. Ja tämä tematiikka on jotenkin tosi syvällinen ja mä tahdon muistuttaa myös mun suosikki CMX-levystä, eli iso haara levystä. tähän on ihan mahtava tässä kannessa. Selkeästi näkyy tämmönen no, iso haara, mikä on siis tommonen hyppytorni. Siinä on selvästi olla hyppäämässä korkeutta tämän seipään kanssa, seiväshyppy. Se taitaa olla se sana. Ja niin kuin näkyy, niin sen seiväshyppy mäen toisella puolella odottaa vaan syvä tyhjyys. Ja Varmasti aika monelle se ensimmäinen ajatus, mikä syntyy tämmöisestä CMX-kannesta, on se, että miksi hypätä korkealle, kun sille ei ole mitään väliä, kun sä kuolet kuitenkin. Ja tosi monet ajattelee silleen, että koska sä kuolet kumminkin, niin mitä väliä sillä on, miten korkealle sä hyppäät. Mulla taas on vähän se, että öö, tämä hyppääminen on kaikki mitä meillä on, joten mikset saman samantien tee sitä hyppyä just sillä lailla, kun sä haluat? Että jos sä näet, että se on motivoivaa hypätä sinne ylös, niin miksipäs ei. Ja tämä tavallaan muistuttaa sitä, että joo, semmoinen turhan tavoittelu on osa elämää ja jossain mielessä voidaan sanoa, että se on yhtä oleellista kuin kärsimys. Ja sitten tosiaan siinä suomalaisia muinaisuskomuksia käsittelevässä videossakin puhuttiin siitä, miten tämmöinen tuonpuoleismaailma koostuu kaiken maailman kiputytöistä ja muista vastaavista sisaruksista. Ja niiden tärkeä tehtävä on se, että ne tuottaa kärsimystä ja sitten ne jakaa kärsimystä. Ja sitten siellä on semmoinen kaveri, joka vahtii, että jokainen saa riittävästi. Siis huomatkaa, siellä ei ole mitään sellaista tahoa, joka estää sua kärsimästä yli jonkun standardin. Että sä voit kärsi ihan miten paljon tahansa, sillä ei ole yläraja. Mutta siellä on semmoinen tyyppi, joka vahtii, että se tietty minimitaso tulee täyteen. Ja tämähän on jotain ihan muuta kuin mitä me kuullaan esimerkiksi kristityiltä. hän opettaa, että meillä on parhaassa mahdollisessa maailmassa tai jossain vastaavassa. Se on se, miten tämä pahan ongelma siellä kierretään. Tämähän on ihan mielenkiintoinen juttu, koska kärsimys on selvästi tosi relevanttia. Et jos me mietitään buddhalaisuutta, niin buddalaisuudessa yritetään periaatteessa kuolla, kind of. Että siellä on se jälleen syntymisen kierto, jossa halutaan vapautua. Ja se, että joku sanoo, että tämä on mun viimeinen elämä, se on silleen, this is absolute success, you know? Ja mä ymmärrän miksi, koska ei se elämä niin kuin yleisesti ottaa aina ole semmoista kauhean, no se on sitä ja hyppimistä, koska et se voi muutakaan. Että ainut mitä meillä on, niin on se, että miten korkealle sä haluat hypätä. Ja kuka käskee sen, että missä se ison haaran palkki on. Mun mielestä tosi hauskaa, koska tämä CMX ja iso haarahan on samaan aikaisesti tuossa ne mahtipontinen, mutta sitten samaan aikaisesti se on niinku kikkelivitsi, se on, se on hieno juttu silleen tavalla, että se on niinku iso, is, is, iso haara. You know, you know. Mä, mä, en koskaan varmaan kypsy, enkä mä haluakaan kypsyä, koska se on se tapa, millä mä haluan tämän mun hyppyni tehdä. Ja koska tämä tämmöinen kärsimys on tosi relevantti, niin tosi erikoista on huomata, että kristinuskolla itse asiassa on sellainen ajatus, että kärsimys on jollain, jollain oleellisella tavalla trivialisoitu. Eli se ei ole tavallaan merkittävää. Kun taas buddhalaisuudessa nimenomaan pitää kokea sitä myötätuntoa, ja se myötätunto taas yleensä ottaen terveessä ihmisessä johtaa siihen, että sä ymmärrät, että maailmassa on tosi paljon ikäviä juttuja. Ja tätä on tosi vaikea kiertää. Ja tämä on yksi semmoinen juttu, mikä mulle tuntuu tosi epäuskottavalta kristinuskossa. Tosin on sanottava, että on mulla ollut semmoisia hetkiä, että mä oon miltei hyväksynyt tämmöisen. Esimerkiksi katoin tässä tuoreesti tämmöistä, mä en ole ihan varma, että oliko se korealaista kauhua, jossa sitten oli tosiaan tämmöinen kristitty hahmo kyllä, niin hän tosiaan sanoi, että sitä sanotaan, että Jumala ei anna kenelle enempää vaikeuksia ja haasteita kuin mitä nämä jaksavat kantaa, mutta valitettavasti Jumalalla on tapana yliarvostaa ihmistä. Et se tavallaan on ihan jännä viesti siinä. Ja selkeästi tämä on tärkeä alustus, koska jos me muistetaan jotain Volteeria, niin sen argumentaatio tällaista parasta mahdollista maailmaa vastaan hän ei ole argumentatiivinen, vaan emotionaalinen. Eli kun hänellä on tämä panglossi, mikä kohtaa kaikki hirveyksiä huutaa vaan silleen, että paras mahdollinen maailma, paras mahdollinen maailma, niin hän tavallaan osoittaa, että maailmassa on kärsimystä. Mutta kun eihän se ole se pointti, Leibniz ei puhu parhaasta maailmasta, vaan parhaasta mahdollisesta maailmasta. Eli toisin sanoen hän puhuu semmoisesta maailmasta, missä asiat on mahdollisimman hyvin. Ja tällaisessa mahdollisimman hyvin tilanteessa hyvin usein on mukana kaikkea ikävää. Ja tässä on semmoinen, mikä kannattaa aina muistaa, eli nykyisessä poliittisessa keskustelussa saattaa esimerkiksi noista, että jonkun etiikka sanoo, että ISIS lapsista vaan ne lapset maahan piste. Ja se olisi varmaan munkin mielestä se eettisesti ihanteellisin. Mutta samanaikaisesti siellä on käytänteitä, jotka sanoo, että sun vaihtoehdot ei ole noi. Vaan sun vaihtoehdot on vähän niin kuin, en mä tiedä, tota, Fallout Los Vegas, missä sulla on koko ajan semmoisia valintoja. Että ei sun valinta ole se, että sä pelastat kaikki, vaan se on se, että annaksan noitten vuokraviljelijöiden menestyä vai noiden? Ja ne on isoja ratkaisuja. Ja se vaihtoehto on se, että mä pelastan kaikki hyvät ihmiset ja mä heitän vankilaan ton yhden tyypin, joka on tehnyt rikoksen, jotta sen yhteisö säilyy. Vaan se on just se, että, että se, että sä annat sen yhteisön säilyä, joka vaikuttaa ihan hyvältä yhteisöltä näin niin kuin muuten, niin sä, sun on valitettavasti annettava sen murhan tehneen ihmisen jatkaa ilman, että häntä tuomitaan siitä rikoksesta, mikä hän on tehnyt. Ja maailma on täynnä tällaisia, ja Leibniz ymmärsi tämän jollain tavalla. Ja tässä tavallaan päästään siihen, että minkä takia mun mielestäni kristinuskon pahin ongelma on paratiisi ja pelastus ja tuon ja kaikki ne muut asiat, mitä myydään palkintona. No ensinnäkin nehän on äärimmäisen epäsuomalaisia. Siis nehän sanoo, että eh, huraa. Ja mä oon suomalainen, mutta mä oon silleen, että juo sun musta likööris, äläkä hyppää noin pitkälle. Että niin kuin hold your horses, man. Ja syy on itse asiassa älyllinen ja emotionaalinen, koska tämmöiset kysymykset usein on. Ja mä sanoisin asian jopa niin pitkälle, että jos me ruvetaan miettimään parasta mahdollista maailmaa, niin sen perusargumenttihan on siis se, että ihan sama, jotkut käyttää sitä, Sille, että meillä on ongelmia sen takia, että ihmisillä on vapaa tahto. Meillä on ongelmia, että ihmiset pystyisivät olemaan sankarillisia. Niillä on tavallaan semmoinen argumentaatio siellä taustalla, että maailma on parempi, koska meillä on vapaa tahto, kuin jos meillä ei olisi vapaata tahtoa. Ja sen takia meillä on sitä kärsimystä, koska tämä on paras mahdollinen maailma. Kaikki ne argumentit vapaasta tahdosta ja ihan kaikesta muusta pyörii itse asiassa jollain tavalla tämän parhaan mahdollisen maailman ympärillä. Jos ne ei ole argumentaatiota parhaan mahdollisen maailman kautta, niin kaikki rakastava, kaikki tietävä, kaikki hyvä Jumala ei tuottaa sellaista maailmaa siitä huolimatta, että sillä on jotain hyötyjä. Sen on oltava paras mahdollinen. Ja siksi me päädytään sellaisiin hyvin oleellisiin kysymyksiin, että kun meillä on se taivas, niin onko meillä siellä sitten se vapaa tahto? Ja jos meillä on vapaa tahto, niin tuottaako se siellä ne samat ongelmat kuin täällä? Jos ei tuota, miten me voidaan elää parhaassa maailm mahdollisessa maailmassa, ja miten tämä meidän maailman nykyinen kauheus selittyy sillä vapaalla tahdolla, jos on kerran siellä paratiisissakin, ja siellä ei ole näitä ongelmia? Ja tämä on oikeasti tosi oleellinen, koska joku voi sanoa, että ethän sä puhu edes vapaasta tahdosta, kun sä selität tuosta parhaasta mahdollisesta maailmasta ja siitä, että paratiisissa asiat on paremmin. Ei mun tarvi, koska tavallaan. Tämä vapaa tahto on triviaali yksittäistapaus tästä isommasta yleisestä pääteemasta, jolloin kun mä kaadan tämän ison pääteeman, niin kaikki sen alla olevat yksittäiset aliteoriat kumoutuu kaikki, niin kuin korttitalo. Ja sitten meidän tavallaan täytyy vaan miettiä sitä, että miksi meidän maailma ei oikeasti näyttää sellaiselta, että järkevät, tasapainoiset ihmiset luo sen maailman, että siellä on joku semmoinen yliluonnollinen tyyppi, joka vahtii, että sä kärsit riittävästi. Yeah. Että et jos se on niin ilmiselvästi paras mahdollinen maailma, niin minkä ihmeen takia meillä ei ole sitä yhtä uskovaa kristittyä enemmän kuin nykyään, minkä ihmeen takia me odotetaan sitä mahdollista maailmaa nimeltä paratiisi, joka sitten olisi jotenkin parempi kuin paras mahdollinen maailma, niin miten? miten? se on parempi kuin paras mahdollinen maailma? Hold your horses, you know. Se voi ihan oikeasti olla hyvä, että se Sun elämässä loppuu jossain vaiheessa ja se, että se on se viimeinen, niin se saattaa olla onnistuminen.